Tämä ensimmäinen nielu on noin 8 senttiä ja toinen nielu on noin 4 senttiä. Tässä on nostokahvat, 4 milliä, 4 milliä ja täällä edessä myöskin 4 milliä. Halutessa tämä voidaan tehdä ohuemmasta esimerkiksi. Tämä katiskan pohja on 2 kertaa vahvemmasta eli 2 millisestä verkosta, kuten myöskin tämä katiskan päät aiheuttaa sen, että tämä katiska on tosi tukeva. Eli nyt me voidaan mennä melkein 90 kilon painolla ja se katiska pysyy. Ja sen vuoksi, että tämä voidaan säilyttää talvella taivaalla. Onko se tosissaankin? Joka on myöskin valintaikkuna. Eli tämä takapääty on tuuma kertaa tuuma. Valintaikkuna poistoluukku on tuuma kertaa 1,5. Mutta tämä voidaan tehdä halutessa kummalla tahansa. Mutta tämä poistaa automaattisesti alle 50 grammaiset ahvenet. Ja tämä on kettuhäkistä lainattu mekanismi. Tämä aukeaa melkein puolet tästä katiskan sivusuunnasta ja tämä lukittuu näin ja pysyy varmasti kiinni. Tämä katiska sivut ja katto eri paloista tai sitten voidaan tehdä yhdestä. C-määlyt jää silloin kokonaan pois, mutta